No niin, tässä nyt Zeldan päivitystä just latailen ja tossa kun pistin ton Zeldan muistikortin koneeseen, niin huomasin sen, että tää kuvake tänne kotinäytölle tai mikä lieneekään, niin se tuli oikeasti ihan välittömästi. Mä en ehtinyt tota muistikortin kantta edes sulkea, kun se näkyy jo siinä. Et siinä ei ollut minkäännäköistä latausaikaa, mikä on sinällään vähän uutta, kun on tottunut noihin levypeleihin sun muihin. Mun kameran jalustan kanssa vähän ongelmia ja vähän hankala saada kunnon asentoa ja etäisyyttä kamerasta tämän koneen kanssa, mutta katsotaan miten nyt saadaan näkymään tää. Ja tää täytyy nyt sanoa, että tää ei oo mun optimaalisin peliasento, mä en saa kameraa siten, joten tää ei ehkä ihan oikeita kuvaa anna, miten tää tulee toimimaan, mutta katsotaan. Ja tää on tosissaan nyt täysin ensikosketus mulla Zeldaa, mä en oo kertaakaan tätä aikaisemmin avannut. Tää on ensinnäkin niinku liian kaukana mulla itellä silmissä tällä hetkellä. Mä pitäisin paljon lähempänä kroppaa tän koko laitteen tolleen normaali pelaamisessa, mutta nyt mulla on liian monta ohjainta. Katsotaas, valitaan nyt nämä käyttöön. Tässä nyt saattaa jonkinnäköistä spoileria tulla ainakin tästä alkuvideosta, kun en tosissaan tiedä yhtään, mitä täällä tuleman pitää. Se on oikeastaan pieni pettymys, kun mä olisin halunnut niin, että mulla olisi tässä konsolissa aina yhdet ohjaimet kiinni. Ja täällä on ääni näytelty, mä en edes tiennytkään. Vanhoissahan ei vissiin ollut. Tää on tosin se, minkä Nintendo on tainnut näyttää jo ajat sitten, tää alkuvideo. Mutta tosissaan mä olisin halunnut pitää tässä konsolissa yhdet ohjaimet kiinni. Ja sen laittaa vaikka telakkaan, pelaat ton Gripin kanssa tai Pro-ohjaimella tai jotain, niin tän Pro-ohjaimella onnistuu, mutta jos mä tohon Gripiin otan toiset kaksi tällaista ohjainta, niin mä en pystykään pelaamaan, koska nää on kiinni. Tai itse asiassa mä en ole ihan varma, että saattaa olla, että jopa telakassa onnistuu, mutta jos mulla on nää kiinni, mä laitan tän tuen kanssa seisomaan pöydälle, niin mä en voi toisilla ohjaimilla pelata samaan aikaan. Esimerkiksi Bomberman ei onnistunut, koska se väitti, että nämä on ne ohjaimet, mitä käytetään. Eli tämä tunnistuu käsikonsolimoodi ja mä en saa sitä ilmeisestikään pois, jos tässä on ohjaimet kiinni. Jos joko me päästään alastamalla linkillä seikkailemaan. Tuolta hyppäillään ja plussasta näkee vissiin kontrollit. Päys X, niin laitetaan tavaraa vähän pois, kameraa ja fokusta. Ja okei. Se täytyy kyllä sanoa, että näyttää todella hyvältä. Jos tää nyt niin alitehoinen konsoli onkin, niin todella upean näköinen. Siinähän onkin Nintendo Switch myös linkillä. Sieltä on okei ovi. Täällä ei tainnut kauheasti muuta ollut, kun ne missä me oltiin. Sieltä saatiin vanhaa paitaa. Laitetaan nyt paita sentään pojalle päälle, ettei nyt ihan alasti ollut. Ja housutkin saatiin saman tien. Jos täällä jotain muuta.
show you the way. Niin kuin näette, niin mä täällä pikkurilla joudun aika paljon niin kuin tukemaan ainakin tässä asennossa tätä. Se ei kyllä itse asiassa ei haittaa, se tuntuu ihan hyvältä itse asiassa. Muutenhan mulla on aika lailla sormien varassa tää konsoli. Mut nyt tämä asento, mikä mulla nyt tässä tällä hetkellä on, niin mä en pysty näitä olkanäppäimiä kovin helposti käyttämään. Et nyt mä tuen sormilla täältä takaa tai... Tuolta spurttaillaan ja X-stä kiipeillään. Selvä. Siis tämä graafinen ulosanti tässä pelissä on jotain sitä luokkaa, että kun niinku tajuaa tässä itse sen, että mulla on tämän kokoinen laite kädessä. Tää on periaatteessa nyt mulla käsikonsoli ja tää grafiikka tämmöstä, niin voi huhhuu. Tää näyttää aivan mielettömän hyvältä. Jaha, se tonne kun meidän pitäis mennä sitten vai? Saatiin risu siitä. Sillä ei varmaan paljon vihollisia kyllä nujerella. Arvostan sienen tosta. Juu. Kyllä mun täytyy niin kuin tästä tuntumasta sanoa, että ihan niin kuin, mä en ole vielä itse asiassa pelannut hyvällä käsikonsolilla. Siis sillä niin kuin oikeasti hyvällä. Tässä on omat haasteensa tämän pitämisessä. Tämä tuntuu kuitenkin ihan hyvältä. Todella paljon paremmalta, mitä toi PlayStation Vita. Mä en itse henkilökohtaisesti tykkää alkuunkaan myöskään 3DS:stä enkä DS:stä. Kyllä mä sanoisin, että jos te niitten kanssa pärjäätte, niin ei tämän kanssa ole mitään ongelmaa. Ihan samanlaisen totuttelun vaatia. Mutta todella mieluusti pelaa. Mä luulen, että mulla on ehkä niinku kotioloissa niin tämmönen Zeldan tapainen peli, niin joko mä pelaan täällä mun pelihuoneessa tosta isolta telkkarilta ja mahdollisesti Pro-ohjaimelta tai Gripiltä, ei oikeastaan ole tällä hetkellä niin väliä. Pro-ohjainta mä en ole itse asiassa koittanut vielä ollenkaan. Et varmaan tämän Zeldan kanssa tänään sitä koittelen vielä. Mutta sitten se toinen, mä luulen, että mulla on se, että mä pistän yöpöydälle tämän näytön ja otan ohjaimet omiin käsiin ja loikoilen ja nautin siitä. Tää tosissaan, tää peli kyllä näyttää niinku... Huhhuh, miten hyvä tämä näyttö tässä on. Siis vaikka tää on 720 Reson näyttö, niin ette taatusti erota kyllä vaikkapa Full HD-näytöstä. Tää on kyllä niin uskomattoman hyvän näköinen. Katsotaan, täältä tulee vähän jotain ohjeita nyt. Täällä on jotain karttaa. Ei me semmosia nyt seikkaillaan. Täällä on vähän kukaan seppu täällä. Okei, eli näitä ei ole sitten ääninäytelty kuitenkaan. Ei kyllä jaksa noin paljon lukea kaikkea. Paitsi että mitä nyt tapahtuu.
Kyllä se, niin kuin, kuitenkin tämä tuntuu todella hyvältä käteen, vaikka tämä on niin kuin omat haasteensa tämänkin pitämisessä. Et aivan taatusti tulee mieluusti ottamaan reissuun mukaan tänne, ei pienintäkään ongelmaa. Mitäshän tämä heppu tykkää, jos mä otan tuosta keitetyn omenan? En siitä tykännyt, mutta eipä se nyt niin suuttunutkaan. Et tässä kun oli tätä otteen muuttamista, niin ei se tunnu niin huonolta kuin voitte niinku katella siitä kuvan perusteella, että tämä olisi niinku todella huono. Niin ei se oo. Mistäs me nyt saadaan toi käyttöön, toi kirves tuolta? Aha, sieltä tuli tommonen. Karma kaadettuu nyt toi puutosta. Kato, omenat tippu. Wow. Se omena tää vähän kyytiin siitä. Aha, sitäkin saa työnnettyä. Tää voikin olla peli, minkä kanssa menee kyllä jonkun verran aikaa. Jos mä saan tonne. No niinpä tietysti. Nyt joudun muuten ensimmäistä kertaa tätä olkanäppäintä tuolla käyttämään ja ei kyllä tunnu mitenkään pahalta. Mä ennakkoon vähän enemmän sitä pelkäsin, että minkäs me nyt jouduttiin. Millä mä saan tän aseen pois? Aha, no sitä ei olisi kannattanut heittää ehkä. On aika lailla päätöntä samoilua, mutta sieltä saatiin vähän pihviä. Poikani pihviä tarvitsee ja sieltä tulee lisää vihollisia. Karkas. Ei tää tosissaan, niin kuin mä kyllä koen ongelmana tätä, että tätä otetta täytyy vaihtaa. Se näyttää todella paljon huonommalta, niin kuin jopa itse, kun mä katson tätä käden liikettä. Ja aivan varmasti kyllä tässäkin pelitavassa, niin käsi tulee kipeytymään, kun pidempään pelaa. En todellakaan ihmettele sitä. Että kyllä mä niinku ehkä täytyy nyt hiukan vielä testailla, että miten tämän gripin kanssa esimerkiksi, tai jos mä irrotan nää tästä näytöstä ja pelailen, että miten se sitten käyttäytyy, että saako siitä erilaisen otteen. Jos ei, niin sit mä kallistun sinne kannalle, että se Pro-ohjaan kannattaa ostaa, mutta jos se niinku, koska en mä ainakaan vedä niinku käsikonsolimoodissa mitään 6 tunnin sessio, se on semmoinen maksimissaan tunti ennen nukkumaanmeno tai jotain vastaavaa. En koe kyllä ongelmaa, mutta tonne en kyllä nyt halua mennä, koska siellä on sen verran noita vihollisia. Että saakohan noin ison puun kaadettua, koitetaanpa se.
Eipä taida se kyllä enää kaatua. On tää huikea näköinen. Saisiko sitä kiven pyöritetty tuonne alas? Mites se tapahtuu? Äsken se lähti jo vähän liikkeelle. En mä halua sinne kyllä kiivetä. Kiitosta vaan, mistä mä hyppään pois. Nehän kuolikin näppärästi. Mä kuulkaas luulen nytte, että mä koitan vähän tätä pro-ohjainta itekseni tuossa telkkarissa ja painun sen jälkeen tonne yöpöydän ääreen testailemaan sitä toista pelimoodia, mutta tässä on nämä videot nyt, mitä mä näistä sain kuvattua. Mulla on nyt aika hankala näköjään saada tota kameraa mihinkään siten, että tästä tulisi kauhean järkevistä silleen, että näkisi sekä näyttöä että ohjaimia, että tämä on aika hankala tapa kuvata, että ei saanut niin helposti video kuin kuvittelin, että nyt täytyy mennä näillä. Mutta katsellaan taas, jos jotain videoa jossain välissä olisi tehtyä.